Moi! Eli tänään tehdään, tai meille tuli kysytty kommenteissa pelivideota, eli se on siis tänään vuorossa. Kyllä. Eli ei muuta kuin pelaamaan. Jee! Pelataan! Ei mistään musiikkaa tullut. No niin, joutuva. Tinderboxi. Ja sitten kun tää on mennyt, niin kuvasi. Jee! Oh, jee! Jee! Se torjuu! Mene. Kato. Miten se veri äiti sai ton poistoa yläreunaan? Niin, eli Täältä näyttää meidän pelaaminen suoraan sanotusti. aivan paska. Kyllä. Ihan todella paskaa. No, mutta aivan sama. Kuitenkin. Tykätkää. Ja sitten tykkäysnappi löytyy tuolta. Niin, tuolta. Tuolta alta. Niin. Ja moro. Orsuja!